Eilen kun mä olin siivoamassa, mä löysin mun ja mun ex-tyttöystävän välisen kirjeenvaihdon. Tässä on ensimmäinen kirja, joka mä sain tässä lukea, kuinka kiva meillä oli meidän ensimmäiset treffeillä. Ja kaikki muistot siitä parisuhteen varrelta palaa tosi voimakkaasti mieleen. Se oli 4 vuoden parisuhde, joka päättyi 5 vuotta sitten, mutta se sattuu mua edelleen. Mä haluan käsittää, miksi eroaminen on niin vaikeeta ja miten siitä pääsee yli. Joten tervetuloa mun mieleen. Aloitetaan rakastumisesta. Onks mitään yhtä ihanaa, kun saada vastakaikua omalta ihastukselta? Pimeinkään maanantai-aamu ei tunnu missään, kun puhelimeen on tullut viesti siltä toiselta ja vatsan pohjassa on sellainen mukava kipristyksen tunne. Koko päivä menee ihan leijailessa. Silloin on varmasti kaikki tämmöiset palkkiomekanismit, mielihyvän mekanismit aivoissa aktivoituneet ja stressimekanismit on mahdollisimman niin pois käytöstä, jolloin aivot on aika hyvässä luovassa tilassa. Niin, ja sitten me erottiin. Päätös siitä on pelottavin asia, mitä mä oon kokenut, koska me rakastettiin toisiaan, me tultiin hyvin toimeen. Mutta mä koin, että sillä hetkellä me haluttiin eri asioita elämältä, eikä se vaan ollut kestävää. Tuntuu mielettömän vaikealta jättää elämästä pois sellainen henkilö, joka on vuosien ajan ollut läheisin ihminen ja paras ystävä. Ja sellainen tyyppi, joka kans pystyy täysin olemaan oma itsensä. On vuosien ajan ollut lähes joka päivä yhteyksissä ja sitten yhtäkkiä se kaikki vaan loppuu. Se oli tosi vaikeaa. Mä koin, että kaikkien mun fiilisten päällä olisi ollut sellainen paksu matto, joka demppasi kaikki tunteet. Keskiverto ihminen ahdistuu alkuvaiheessa ja silloin tämä mantelitumake aktivoituu, palkkiorannatoiminta heikkenee, tunteet heikkenee, tulee negatiivisia tunteita. Kaikki asiat, jotka on joskus tuntunut joltain, tuntuu heikommilta, sydän tykyttää ja ei saada unta, vähentää immunipuolustusmekanismeja ja aiheuttaa ahdistusta. Ja siinä on sitten mukana varmasti lukuisa määrä näitä transmittereita, dopamiinia, oksitosiinia, serotoniinia, eli paljon tapahtuu. Ymmärrän, että sulla on tässä nyt tämmöinen niin kuin tilanne vielä vähän päällä, mutta mä luulen, että sä pääset siitä kyllä yli ja elämä jatkuu, mutta ei ilman muistoja. Muistot on jäänyt. Ne on niin kuin jämähtänyt jo sun aivoihin. Toisaalta on helpottava tietää, että kyse on ainakin osittain jostain kemiallisista reaktioista, jotka ajan myötä hälvenee, mutta siltikään tämä ei ole helppoa. Mä pystyn nyt elämään mun arkea ihan normaalisti, mutta mä koen, että se asia on edelleen sellainen kova, käsittelemätön juttu mun sisällä, joka aina nousee pinnalle jostain yksittäisistä asioista. Joku paikka biisillä, joku ihan randomit asiat voi palauttaa mieleen sellaisia muistoja, jotka on niin kipeitä ja liikuttavia, ettei niitä mielellään muistelisi. Mutta mä en tiedä, että mikä mua tässä niinku varsinaisesti surattaa. Tai että mitä mä voisin päästä yli tästä. Niin sen nopeammin se tavallaan loppuu, mitä enemmän tunnustaa, että nyt tää sattuu pirusti ja nyt mä käyn tätä läpi. Mä aina sanoin, että otan niinku tietokoneelle työpöydälle semmonen dokumentti, johon sä alat kirjoittaa jäähyväiskirjettä. Kirjoita sille ihmiselle kaikki, mitä sä haluat sinne sanoa. Ja sitten kun on mennyt niin kuin muutama viikko tai kuukausi, niin sä oot tavallaan saanut sen asian niin, että sä et enää muista, jos mitään tarvetta lähettää sitä kellekään ihmiselle. Vaan sä oot jotenkin saanut niin kuin kaivettua sisältä kaikki, mikä sua siinä surettaa. Se jotenkin kirkastuu se kuva itselleen siitä, että mitkä on oikeasti ne asiat, mitä mä oon paitsi. Ja onko niitä. Surullisinta on just ne, jotka juoksee niin kuin sitä karkuun sillä tavalla, että ne lähtee nopeasti uusiin suhteisiin. Siinä jää vähän niin kuin surematta se, että kyllä se loppuun sureminen tarkoittaa sitä, että nyt mä en jaksa enää tätä aihetta. Sitä se vähän tarkoittaa. Mä kirjoitan siitä niin kauan, että mä en jaksa itsekään enää tätä aihetta. Sitten se on käsitelty. Ja se päivä tulee, se on aivan varma. Musta tuntuu, että toi ero vähän säikäytti mua, että mä ehkä vähän pelkään parisuhteita. Jotenkin sitä miettii aika tarkkaan, että kehä haluaa kiintyä tai kenet haluaa lähelle omaa elämäänsä, koska ei haluaisi kokea tuota kaikkea enää uudestaan. Joskus mä oon myös miettinyt, että ei olisi tavannutkaan koko eksää, jotta olisi välttänyt kaiken oman surun ja kaiken sen tuskan, mitä sille toiselle koitu.
että ihminen ei osaa arvostaa hyvää suhdetta, ellei se ole tällainen huono. Sen takia kauhean huonolla suhteella on kauhean tärkeä merkitys, että sä pystyt jotenkin siivilöimään sen, mitä sä ihmisessä haet. Ja sitä ei harjoittelematta opi. Eli sen takia musta on kauhean tervettä, että ihmisillä on monia suhteita, joissa ne harjoittelee. Eli jokaisesta suhteesta sä voit nähdä sen, miksi mä menin tähän, mitä mä oletin, mitä mä odotin, miten mä itse toimin. Mä käytän tämmöistä systeemiä, että siirry itsesi ulkopuolelle ja kuvittele itsesi leffan päähenkilöksi. Niin silloin sä pystyt tarkkailemaan ihanasti ulkopuolelta, että miten toi tyyppi toimii. Ja siitä tavallaan oppimiskokemuksesta siihen saa semmoisen tietyn etäisyyden. Ja pystyy tajua, että ei ole todellista. Ja sit sä voit hyödyntää sitä vastaisuudessa, jotta uusilla parisuhteilla on jotenkin parempi mahdollisuus onnistua. Mutta lopulta se on täysin varma, kaikki, että eroista pääsee aina yli. Mä itse asiassa kirjoitin kirjeen. Se ei ole tää, tää on pelkkä lavaste. Myös tämän videon tekeminen on mulle tapa käsitellä tätä asiaa. Tuntuu aidosti hyvältä päästä puhumaan Esan ja Marianan kanssa ja käsittää suru ja vastoinkäymiset semmosena opettavaisena asiana, mikä on tärkeä osa elämää. Tämä oli tosi henkilökohtainen video. Kiitos siitä, että katsoit tämän. Mä toivotan kaikkea parasta teille kaikille. Nähdään taas. Moi moi.